Niin täydellinen. Mä teen tästä tämmöstä videoa, mun kaveri taas rojalee. No, koska Royale on paras. Ja mä en oo itse asiassa oikeesti pitkään aikaan pelannut. Jaa. Mä en oo oikeesti pitkään aikaan pelannut. Sit on 5 tuntia. Kun mä saan se Epic-testin, se oli kerran vähän aikaa, mutta Mä saan jotenkin niinku innostuksen pelaa rojaleen. Jotenkin ihmeellisesti. Tuuko se friendin pakkaan? Sen jälkeen kun mä häviin läderissä, niin sit mä menen tätä kokonaan. Innostun sen rojaleen ja sit mä pelaan se 10 vuoteen. Tuu. Joo, mä vaan katson nopeasti. Näin, no niin. Mä en yhtään tiedä, että ihan surkea teksti, mutta ei sillä ole mikään väliä. Goblin ykkösareena, huhuu. Goblin ykkösareena, wuhuu. Mulla on vielä lataa. Sä et oo vieläkään laittanut mitään. Älä nyt tähän jäädy, please. Noin. Kiitos. Miksi sä katsot golemia? Koska se on mun lempikortti. Jo, tänään viimeksi sanoit, että sun lempikortti on bowler. Ei kun mä unohdinkin. Että se oli mun lempikortti. Ai jaha. Ai että tommonen. Mikä tää hidastaa? Miksi mulla tulee aina näin hitaasti eliksiiriä? Kaikilla muilla tulee aina paljon nopeammin eliksiiriä kuin mulle. Jotkin 4 eliksiirissä kesti minuutin verran tulla. No ei ihan melkein. Pekka. Onneksi mä osaan harhauttaa Pekan katon. Maailman paras harhautus. Maailman Kuole. Yes. Kuole. Mä olisin tämänkin voinut laittaa. Se on järkeä. Kuole. Ja tommonen tohon. Meitä. Kuole. On. Ei. Miten se tulla noin ärsyttävää? Mä suutun ja mustaks muutun. Paluuni on oikeesti aika hyvä. Ja sinne Kingtowerikin vielä. Jacksbovi. Ei! Sulla on se fireball siellä. Toi muuten lähtee, että tästä tulee ätä passainen. Tai sit sä laitat ärkeen suoraan koko sillalle. Et olisit saattanut saadakin toi jopa alas. No kyllä sä itse vielä keskeet, mutta... Ei. Käytit 9 eliksiiriä just. No, oita. Miksei mun oo fireballin? Mä otin fireballin tähän dekkiin, mutta mä en tiedä mihin se katosi. Tai sit sä otit vaan väärän dekin. No sekin voi olla hyvin mahdollista, mutta mä tein tän dekin just tästä. Tai sit mä kuvittelin laistavani sen ja sit mä kuitenkaan Sit sä otit väärän dekin. Ei, kun mä tein tän dekin just äsken. Mut sitten kun sä teit sen dekin, sit sä nukahit ja laitat sen toiseen dekkiin. En mä vaihtanut sitä toiseen dekkiin. Toi on muuten aika hyvä. Onks muuten hyvä, että Royalessa on nykyään 5 paikkaa, mihin tehdään dekki, jos on 8 levuinen? Niin, on se ihan ok. Saat vähän paremmin
En laittanut vielä sitä. Ei. Alun itsekin 4-levyisellä oli 700 kamakea. Tää meidän video on kestänyt 5 minuuttia ja 20 sekuntia. Linkki miettii, että me ollaan pelattu vasta 1 matsi. Sitten Retika loppu. Tässä varmaan vielä kalona. Jaaha, juu ei oo ihan varaa. Jaa. Tän jälkeen tulee varmaan Critical Ops video. Mä laitan se peli kännykällä. Jos mun akku riittää. Niin just. Mä voin tehdä se yksin. No niin, mutta ei se ole niin hauskaa. Ei olekaan. Koska kaikki rektaa. Kaikki rektaa. Niin. Hetkinen. Ota 1, 2, 3. Otetaan. Sun pitää silmätkin arvoa sun dekki. Bottle-dekki. Okei, tehdään silleen sitten. Eiku. Nyt. Eiku ihme. Nyt. Ei. Nyt. Okei, noin. Sain arvostua. Mä sain aivan mahtavan dekin. Täällä on kaikkea niinku chappia ja semmoista. Oho, niin munkin tekis. Siis autitko sä randomilla? Juu. Sä et ikinä arvaa, mikä dekki siitä tulee. Ai, kato roketti. Vanha tuttu. Et arvaa, mikä dekki tää vois olla. Ei, älä ole tosissas. Juu. Tämä dekki. Tää ei voi olla mahdollista. Yksi Hawk Rideri veti Noijalla torniin. Se on oikeesti aika hyvä kortti. Mitä not card selected, kun en mä koskenut mihinkään. Tullut pellidekki. Niin onkin. No siis siitä se meni. Itse asiassa tiedä, miten spelleillä. Otetaan seuraava silleen, että käytetään pelkkiä spellejä ja semmosia ammuttavia. Tää oli aika voittomatsi mulle. Voita vittu jotain vittu. Saatanat. Roketti. No niin. Ai niin, mun ajahan, no niin. Sitten selvisi, että on uskaltaa laittaa tonne. Eikä selvinnyt. Sain ne tehty vähän damage. 12. Enkä ole enemmän tehty. Miksi mä edes yritän käyttää Miten mä voin failata ton? 2 OP:ta. Lopetetaanko video tähän? No voidaan me lopettaa, jos mä haluan. Tässä on ollut kuin 2 matsia vastuussa. No joo, mutta me nähdään joskus tulevaisuudessa. Se oli Luka täällä. Moikka moi!